tuossa teidän keskustelusta niin muutamia pointteja ja toivoisin semmoisia tiivistettyjä lausuntoja. Nämä liittyy nyt vähän mitä tässä teidän omista avauksista tuli esille, niin kootaavassa. Täällä puhuttiin jopa kieliapartheidista siellä ensimmäisessä puheenvuorossa, niin onko Suomessa sellaista? Aloitetaanpa täältä Samulista. Mikäli tosiaan on niin, että me ei kyetä kaksikielistä koulua pitämään, onhan se silloin sitä. Mutta siis samanlainen järjestelmäongelmahan meillä on kaikessa muussakin. Täällä pelätään vähemmistöjä. Meillä tämäkin puoli on suhtautunut hirveän negatiivisesti ammattilukioihin. Siis me tuemme sitä, että oppilas voisi samalla kertaa oppia kaksi asiaa käytännön työn ja saada ylioppilaslaki, mutta pelätään sitä, että se tapahtuu saman hallinnon sisällä. Joo. Minun mielestäni on. Kun hän puhui tässä ryhmästä, jossa ei ruotsin kielellä tullut ruotsalaisten kanssa. Äskettäin mä erään isän kanssa keskustelin, hänen tyttärensä meni Vaasaan opiskelemaan aivan äskettäin 2 vuotta, ja hän valitsi Vaasan siitä syystä, että siellä on hyvä valmennus. Hän on maaottelutason urheilija, en sano lajia eikä nimeä, mutta hän oli siellä vuoden ja hän valitsi uuden valmentajan ja hän oli sitä mieltä, että ruotsinkieliset olivat sellainen ryhmä, että hän ei kerta kaikkiaan sinne sopinut. Että se antoivat ymmärtää, että eikä. Mutta että kyse niin on, että siinä on apartheid-piirteitä. Sinä lanseerasit tämän termin, niin perustele miksi toit sen. Mutta mä voisin kertoa tämän tarinan kautta sen, että mulla oli yhdessä hyvä ystäväni Lovisessa. Ja Lovisessa, niin hänen perheensä on sellainen, että isä on suomenkielinen ja äiti ruotsinkielinen. Ja he halusivat lapsensa ruotsinkieliseen päiväkotiin. Niin tämä ei onnistu. Sitä ei sallittu, koska se kummatkin vanhemmat niin, eivät olleet niin ruotsinkielisiä. Niin on tämä vähän kummallista. Siis, onko oikeasti niin olemassa jotain niin tyttö- ja poikabakteerien kaltaista infektiota, joka tulee siihen, että pistetään ihmisiä yhteen? Tämä ajatus tuntuu mulle niin kovin vieraalta, että mä mielellään ottaisin nyt asian niin, että me sekoittaisiin ihmisiä. Et meillä on näitä, siitä on tehty yliopistotason tutkimuksia siitä, että kun ihmiset vapaaehtoisesti oppii asioita, niin silloin tulokset on paljon parempia kuin pakolla. Että mä itse tykkään kovasti tällaista niin ruotsinkielistä sanoista, että porppa tuonne. Vielä, jottei nyt synny semmoinen vaikutelma vahingossa, että ruotsinkielisissä tässä maassa olisi jotakin vikaa. Siis, suurin ongelma, mitä mulla on koskaan ollut mun suuren joukon ruotsinkielisiä ystävieni kanssa, on se, että he on puhuvat aivan liian hyvää suomea ja haluavat keskustella mun kanssani suomeksi, joten mä en heidänkään kanssa opi ruotsia, mutta en mä niin kuin käytännön tasolla ole suomenruotsalaisten kanssa kokenut kyllä itse minkäänlaista muuta apartheidia kuin, että osaavat niin hyvin suomea, että minä en tahdo oppia ruotsia. Onko tämmöistä käänteistä? Nyt täytyy myös kääntää peili toistepäin. Kohtaavatko ruotsinkieliset Suomessa näissä kysymyksissä apartheidia? Nyt pitää ajatella myös asemoitua sinne toiseen näkökulmaan. Mä luulen, että Soinin ilmoitus, että hän ei enää puhu ruotsia virallisessa yhteyksessä, se tarttuu suomalaisiin. Ja mä oon itse ajatellut sitä, että jos he ovat ylimielisiä, niin en mäkään sitten niin kauheasti halua sitä ruotsin kieltä käyttää. Eli kun mä aikaisemmin olen hyväksynyt jopa pakkoruotsin, niin se on kyllä kääntynyt päälaalleensa nimenomaan niiden kokemusten perusteella, joita mulla on. Ja joita mä kuulen jatkuvasti. Eli lyhyet kommentit. Teidän mielestänne kokevatko ruotsinkieliset omissa, onko teillä tietoa tai kokemusta, että heillä olisi myös vastaavasti tämmöinen tunnelma, että heidän oikeudet ei toteudu, ole hyvä tuossa. Mun mielestä hirveä sääli, jos näin oikeasti olisi. Toivon, että niin ei olisi. Että meidän pitäisi oikeastaan, niin kun Suomessa ei ole aika paljon muuta ulkomaan tulleita ihmisiä, niin heitä ensimmäisenä valittaa sitä, että ihmiset kääntää hirveän helposti puheen englanniksi. Niin sitten heillä on jopa tosi lappuja, että puhuu minulle suomea. Niin mä voisin oikeastaan pitää sitä lappuja, että joka täällä on hienosti seiskaillut meihin.
Siis mä oon niinku aikuisena työelämässä on ollut lähinnä siinä asemassa, että ruotsinkieliset ystäväni on ollut esimiesasemassa minuun, joten mulla ei ollut mahdollisuuttakaan heitä sortaa eikä uskallusta. Kyllä mä sen muistan kovasti, että silloin taas sillä umpisuomenkielisellä seudulla Sastamalassa, silloin lapsena, kun meillekin kotiin tuli paluumuuttajia Ruotsista, niin kyllä meillä sellainen ongelma oli silloin, ne varmasti edelleen koulun pihalla, että hyvin nopeasti oppivat olemaan mainostamatta sitä, että ovat Ruotsissa asuneet tai että äidinkieli on ruotsi. Ei me siitä tykätty. Ja se on tietysti asia, jonka mä toivon, että pystytään katkaisemaan niin, että mun lapsini ei tee enää samoin. No se oli hyvä, kun tässä saatiin tätä, mutta nyt meillä on yleisö lämpenemässä täällä. Täällä on kysymyksiä, ole hyvä. Herra puheenjohtaja, pari tällaista kieliesimerkkiä. Olen Etkilissäinen Raaseporin kaupungista ja valtuuston toimintarankoja. Joo. Mutta ensin kauemmaksi historiaan, eli mainitsin alustuksessasi, että suomenkieliset eivät saa panna ruotsinkieliseen kouluun lapsia ja päinvastoin. Me panimme meidän molemmat lapsemme ruotsinkieliseen kouluun tietämättä tällaista säännöstä, ja he ovat täysin kaksikielisiä tällä hetkellä. Eli siellä ei tulkittu tätä tavalla. Kukaan ei ilmeisesti huomannut kysyä, että saa hyvä. No, sitten he ovat nyt sitten, poikamme esikoinen on naimisissa ruotsinkielisen tytön kanssa Karjalla ja kotona isä puhuu suomea lapsille ja äiti ruotsia ja ne on nyt kyllä ruotsalaisessa koulussa nämä lapset, mutta hekin ovat jälleen täysin kaksikielisiä. No kaikista tällaista esimerkkeistä innostuneena me Raaseporin kokoomuslaiset, joita on kaksi kappaletta valtuustossa, niin teimme valtuustoaloitteen 3 vuotta sitten, että perustettaisiin kaksikielinen koulu, niin että me saataisiin käytettyä hyödyksi sitä, että olemme ruotsi tai hyvin voimakkaasti kaksikielinen, mutta ettei tule tässä ruotsinkielinen alue, jossa voitaisiin kasvattaa sitten kaikki Suomen kaksikielisyyttä tarvitsevat virkamiehet täällä Raaseporissa. Itse asiassa puhuttiin kaksikielistä lukiosta. Ja meillä on valtuustossa 2 kansanedustajaa, toinen demari, toinen RKP-läinen, ja juttelin heidän kanssaan sitten tästä aiheesta, ja demari sanoi, että juu, kaksikielinen lukio, mutta ei säätiöpohjainen, eli yksityinen olisi hyvä asia, ja RKP-läinen sanoi, säätiöpohjainen yksityinen olisi hyvä asia, mutta ei kaksikielinen. Elikkä se kokemus, mikä minulla kaksikielisestä alueelta on se, että ruotsinkielisellä on joku hirvittävä kramppi ja pelko siitä, mikä oikeastaan tuossa paneelissakin on tullut esille, että tämä suomen kielen bakteeri tappaa heitä. Tähän ihan vielä täydennyksenä Vaasassahan on nyt sillä lailla tehty aika ennakkoluuloton ratkaisu, että lukiokoulutusta. Siis lukion ne yksiköt toimii kyllä omina yksiköinään, mutta ne on koottu saman katon alle, joka on jo aika ennakkoluuloton ratkaisu, kun kuuntelee näitä asioita, mitä eri puolilla Suomea tapahtuu. Että jotakin niin tämmöisiä positiivisia asioita on kuitenkin tapahtunut. Mutta sitten täällä Matti Rantanen luukuttaa seuraavaksi. Muutama kommentti piti sanoa tähän väliin. Mä luulen, että jos ruotsinkielinen tai suomalaisen lapsi, kun menee täysin suomenkieliseen kouluun, niin aika äkkiä rupeaa tulemaan tietynlaiset hurritermit tai ainakin tietynlaiset tämmöiset ennakkoluuloja siihen, että on varmaan vähän parempaa väkeä kuin tämmöinen suomalaisalainen ja muuta. Meissä on käynyt Dragsvikissa armeijan ruotsinkielinen ja siellä on paljon keskustelua, niin kun muutama oli käynyt suomalaisen koulun takia, että sattuu olemaan alueella, ettei sitä ollut mahdollista, että se onkin vanhempien työn takia, että muut on täysin niin suomalaisen perheen lapsi asunut suomalaisessa yhteydessä, niin aika niin kuin vahvan ennakkoluulun joutunut törmäämään myös siihen kohtaan. Ja se mitä piti sanoa vielä näistä koulurakennuksista ja kouluuudistuksista, niin pelkästään se ei ole, että ruotsinkieliset vastustaa, mutta Kristiinan kaupungissa on suomenkieliset vastustaa niin koulujen yhdistämistä, koska siellä lähtökohtaisesti vähemmistö pelkää oman koulutuksensa heikkenemisestä, jos se niin menee enemmistön kanssa saman katolle, niin se ei varmaan katso, että onko se ruotsinkielistä ja suomenkielistä, vaan ylipäänsä vähemmistö pelkää siinä sen oman koulutuksensa heikkenemisessä, niin se enemmistö tässä. No joo, mutta joka tapauksessa täällä on panelisti, saa kommenttipuheenvuorot totta kai, niin
asiat ei ole ihan mustavalkoisia kuitenkaan aina, mutta tässä tulee näitä esimerkkejä eri puolilta Suomea, niin jossakin päin on niin kuin asioita viety eteenpäin. Ja tämä esimerkki, mitä sieltä Raaseporin suunnalta on se, että kun asioista ei tehdä ongelmia, niin siellä lapsi voi käydä sitä koulua, mikä hyvältä tuntuu. Että tässä usein saattaa olla niin, että ne ihmiset kykenee toimimaan keskenään, mutta heti kun tilanne haiskahtaa vähän niin kuin politiikalta tai sieltä tulee semmoinen näkymätön käsi mukaan, niin sitten usein ne asiat saattaa sitten mennä harhaan. Mutta nyt lyhyet kommentit tähän yleisön näkemyksiin, mitä tähän tuli. Eli Samulista aloitetaan ja lyhyesti. Joo, siis mun kokemuksen mukaan mä en oikeastaan myöskään usko, että tässä on ruotsinkielisessäkään perheessä pelkoa suomenkielisyyttä kohtaan, vaan tässä vierastetaan kaksikielisyyttä. Ruotsinkielisessä perheessä tunnutaan usein ajattelevan, että se identiteetti on nimenomaan ruotsinkielisyydessä eikä kaksikielisyydessä, samaan aikaan kun me muut sitten korostetaan sitä, että kaksikielisyys on rikkaus. Ja tietysti se voisi olla meille poliittisestikin se mahdollisuus, että jos RKP haluaa pitää kiinni ruotsinkielisistä, niin se kaksikielisten määrä on se kasvava, kaksikielisten perheiden määrä on se kasvava alue, ja kyllä me heidät saadaan sivistyspuolueen piiriinkin. Niin puheenjohtaja, mä käytän hiukan pitemmän, koska mä kerron sen Kokkolan tapauksen. Okay. Ensin totean sen, että kun ylioppilaskirjoitusten määrä ruotsin kielessä on pudonnut, niin kyllä se toisaalta kertoo siitä, että nuoret osaavat valita tänä päivänä tulevaisuuttaan vähän toisella tavalla kuin joskus 60-70-luvulla. Minusta se ei ole siis oikeastaan mikään muu viesti. Mutta tämä Kokkolassa on kielikylpy aloitettu ensin Hakalahden koululle ja sitten se siirtyi Hollihan koululle 25 vuotta sitten ja se aloitettiin ruotsin kielellä. Tällä hetkellä siellä toimii sekä ruotsinkielinen että englanninkielinen ryhmä. Ja ne aloittavat tässä suomenkielisessä koulussa, ne ovat ensin päivähoidossa, varhaiskasvatuksen parissa ja ne ovat 5-vuotiaita, kun sinne tulee natiiviopettajat, eli englantilainen tai kansallisuus englanti ja hänen äidinkielensä englanti, samoin ruotsin kielen osalta, ja ne ovat päteviä virassa olevia henkilöitä. Ja tämä viitekehys on keskieurooppalainen viitekehys. Se tarkoittaa sitä, että nämä ryhmät toimivat puhtaasti toiminnallisin periaatteen. Eli kengän jalkaan paneminen, pukeutuminen, ruokailu, kaikki muut, kaikki ne epäonnistumisineen hoidetaan sitten tällä kielellä. Siellä ei ole materiaalia, ei kirjoja, eikä nauhoja, eikä mitään, vaan se on tosiaan elämää ja toimintaa. Sen jälkeen he siirtyvät peruskouluun ja siellä muodostetaan kummallikin, se jatkaa se oma ryhmä, 20 oppilaan ryhmä, sekä ruotsin kielessä että englannissa. Ja heille on laadittu oma opetussuunnitelma näille ryhmille sitä kielikylpyä varten. Ja kustannukset ovat neutraalit, eli siellä ei mitään ylimääräisiä kustannuksia. Ja siinä siirtymisvaiheessa varhaiskasvatuksesta perusopetukseen, siellä on yhdyshenkilö, joka ohjaa nämä lapset, vaikka ne ovat samassa rakennuksessa, niin koulun puolella, miten siellä käyttäytymissä on tilat ja mitkä opettajat toimivat ja samalla myöskin hiukan opettajia koulutetaan. Ja vain siinä vaiheessa on tämä yhdyshenkilön tarve. Sen jälkeen nämä ryhmät etenevät omaa ratansa ja erikoista on se, että nämä ryhmät pysyvät täysin yhdessä. Ei mitään eroamisia, ei mistään syystä, paitsi tietysti jos tulee sairauksia ja maahan tai muuttoasioita, niin niissä tapauksissa tietysti sitten joku lähtee pois. Ja erikoista on se, että kun ne vierailevat myöskin paljon kaupungin eri laitoksissa, yrityksissä, niin kaikki ovat erittäin tyytyväisiä. Se henki on hyvin positiivinen. Ja tämä oikeastaan kertoo sen, että jos pelataan myöskin lapsen ehdolla, lapset ovat tahtoneet sen, niin se tulos on parempi. Ja tästä mä siirtyisin kyllä tähän peruskoulun opetussuunnitelmaan ja se tuli esille tässä kasvatuslaitoksen henkilön kanssa keskusteltaessa. Kyllä meillä puuttuu täysin se, että lasta kasvatetaan lapsen ehdoilla.
Ne elävät erilaisissa sosiaalisissa ympäristöissä tullessaan varhaiskasvatukseen ja kouluun ja tottuvat pelaamaan erilaisilla aparaateilla, joita aikuinen ei tänä päivänä ymmärrä. Niiden maailma on kokonaan erilainen kuin 60-70 vuosien vanhemmin, jolloin täytyy lähteä siitä, kun niitä lapsia ja sitten niitä tuloksia on mitattu. Neljännellä luokalla Kokkolassa mitataan kaikkien ryhmien äidinkielen taito. Ja tämä mittaaja, siis yliopistohenkilö, on saanut tuloksen, että niillä on selkeästi parempi se äidinkielen taito neljännellä luokalla. Sitten siellä on Hämäläinen mitannut myöskin peruskoulun päättöarvostelun arvosanoja ja kieliryhmät ja nämä muut ryhmät, niin se arvosana skaala on likimain samaa, mutta aavistuksen kuitenkin tässä englanninkielisessä ja ruotsinkielisessä kylpyryhmässä tulos on parempi. Joo, siinä oli hyvä paikallinen esimerkki. Sä haluaisit vielä, Kossi, kommentoida. Ja viesti muuten kiirii tuolla lajolla, että täällä käydään mielenkiintoista keskustelua, koska väkeä virtaa koko ajan tänne lisää, että Ossille paineita nyt tästä hieman. Kyllä, kyllä. Mun mielestä kiitoksia sun puheenvuorosta. Se oli erinomaisen hyvä, että se itse vilkittää keskustelua sinänsä mukavaan suuntaan, että meillä on tässä kuntavaalit tulossa. Ja nyt meillä on täysin kiistettä niin olemassa kaksi kappaletta kokoomuksen puoluekokouksen päätöksiä. Ja puoluekokouksen päätökset menee sillä tavalla, että se mistä on päätetty, niin se on päätetty, se mistä ei ole päätetty, niin se ei ole päätetty. Ja siitä on ollut tämä linjausta. Ja jos me unohdetaan hetkessä aikaa se, mitä kaksi vuotta sitten tapahtui, ja keskitytään siihen, mitä tänä vuonna päätettiin Rovaniemelle. Niin tänä vuonna Rovaniemelle päätettiin sillä tavalla, että kokoomus lähtee ajamaan sellaista asiaa, että me puretaan tämä kieliapartheid näissä eri kouluissa ja laitetaan nämä suomenkieliset ja ruotsinkieliset koulut yhteen. Ja nyt kun meillä on kuntavaalit, niin nyt tämä asia pitäisi nostaa sellainen keskustelu, että millä tavalla kokoomuksen erilaiset valtuustoryhmät rupeisivat esimerkiksi vaikka Helsingissä toimimaan samalla tavalla kuin tässä Raaseporin hyvässä esimerkissä. Eli miten me saataisiin lisää sellaisia kouluja, missä on saman katon alla sekä suomenkielisiä luokkia että ruotsinkielisiä luokkia. Ja kyllä meidän täytyy mun mielestä miettiä myös sitä, että onko se kokoomuslaista politiikkaa ylipäätään se, että meillä on olemassa kaksi hallinnollista himmeliä, jotka hallitsevat sitä, että meillä on nyt tässä nämä kolme ensimmäistä luokkaa tätä ja sitten tämä yksi luokka tätä. Tuleeko se jollain tavalla hallittu tehokkaammaksi? Mä en oikein usko. Annetaan sitä kameramiehelle aikaa sen verran, että hän pistää videon pausille ja käynnistää uudestaan.